No niin, sit ollaan paikan päällä. Veini kuvaa jotain omaa juttuaan. Katso vaikka sulle mitä. Minä tulee tää vaatteiden kanssa. Ja Melli. Me oltiin äsken Eli yhteiskuvassa. nyt niinku näette, ollaan Täällä on JVG Voitolla yhden videon. kampissa. Opi. Sillä ei voi kummalle ja äsken otettiin yhteiskuva meidän tiimistä. Ja nyt sit ootellaan. Nyt ootellaan äidin fiilis. Jee! Fiilis. Jee! Fiilis. Hyvä. Fiilis. Mikä fiilis on? En mä tiedä ihan. Minun fiilis on se, että tämä tuntuu... Alkaa tuntua. Muku ehkä karkasi käsistä. Karkasko? Se meni jo. Mikä? Meidän mopo. Se karkas jo. Mopo läksi jo. Enää 10 minuuttia. 10 minuuttia. Me ollaan